Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskisat on myönnetty Suomelle. Onko nyt varmaa, että ainakin Tampereen halli tulee kisoihin mennessä valmiiksi? Tampereen Keinojääratayhdistyksen puheenjohtaja Usko Teromaa. Kyllä, rata on meillä valmiina tämän vuoden loppuun mennessä ja kisathan ovat vasta maaliskuussa 65. On huhuttu myös, että kisat voitaisiin meiltä vielä ottaa pois. Onko tässä asiassa perää? Mitä mieltä te olette? Tämä huhu on kyllä lennosta ammuttava ankka saman tien, sillä kansainvälinen jääkiekkoliitto on myöntänyt nämä kisat Suomelle ja eikä millekään kaupungille. Ja Suomen jääkiekkoliitto on ottanut kisat ilolla vastaan ja tulee ne järjestämään. Tervakoskella on kuohunut muukin kuin koski. Isoisten esimerkkiä seuraten syynä on jääkiekko. Tervakosken palloseura ei menestynyt jääkiekkokaukalossa penkkiurheilijoiden odotusten mukaisesti ja kiekkoilijat saivat kuulla jatkuvaa poskeilua, jos vielä pahempaakin. Arvosteluista kimpaantuneena seuran hyökkäjäpelaaja Matti Saarela haastoi penkkiurheilijoiden All-Star-joukkueen kiekkokaukaloon ja lupasi peitota yhdistelmän yksinään maalivahdin avulla. Itse peli keräsi enemmän katsojia kuin yksikään tavallinen sarjaottelu. Haastaja voitti ottelun maaliin 9-8 ja seuran maine on pelastettu, penkkiurheilijat vaiennettu ja rauha palannut paikkakunnalle. Underground-taide on taas pinnalla. Paraikaa esitellään taidetta, musiikkia ja arkistojen aarteita monissa paikoissa. Millaista underground on nykyisin, niin kysytäänpä sitä underground-kuvataiteilijalta ja muusikolta Jan Andersenilta. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Huomenta. Hyvää huomenta. Voitaisiin aloittaa kuitenkin sillä, että viime viikonloppuna on järjestetty isot tätä asiaa koskevat festivaalit Helsingissä. Pohjoismaiden suurin kokeellisen musiikin ja elokuvafestivaali, ja siellä sinäkin olit esiintymässä. Minkälainen tunnelma oli? Tunnelma oli oikein hyvä. Paljon kavereita oli taas paikalla ja aika paljon se aika menikin siinä sitten seurustellessa. Joo, onko underground-taiteeseen liittyvällä festivaalilla jotenkin erityinen tunnelma verrattuna johonkin muuhun? Erityisen mystistä ilmassa? No, ehkä tietysti omasta näkökulmasta silleen parempaa porukkaa paikalla, parempaa musaa, parempia elokuvia. Niin, ja esiinnyit festivaalilla itsekin. Miten meni? Se meni, mä soitin lauantaina 2 kertaa ja meni ihan niin kuin perussuoritus tuli tehtyä. Joo. Meillä on sieltä toissapäivän esitykseltä on pieni ote. Noniin. Katsotaan. Jan Andersen, voitko muutamalla sanalla selvittää, että mistä on kysymys esityksessäsi? No siinä musiikkia improvisoidaan livenä. No just tuossa kohtaa soitetaan vapputorvea erilaisten laitteiden läpi. Mm-hmm. Mistä sulla on alun perin tullut idea tämmöiseen, että haluat kokeilla näitä? No ihan varmaan alkujaan siitä, että on kuunnellut sellaista musiikkia, joka on ollut jotenkin niin kuin kiehtovaa ja erilaista. Ja sitten halunnut itsekin ja silleen innostunut äänistä ja alkanut vaan kokeilemaan, että mihin omat rahkeet riittää. Ja sitten sitä kehittänyt omaa juttua. Ja se sinun oma juttusi on muun muassa Kemialliset ystävät. Joo. Niminen yhtye. Joo. Ja se on hyvin suosittu sekä Suomessa että ulkomailla, mutta sooloprojektisi on nimeltään Tomu Tonttu. Joo. Hyvin tämmöinen sympaattinen nimi sillä ainakin on. Mistä siinä on kysymys? Liene Tomu Tonttu tässä joo, kuvassa? tässä on Tomu Tonttu lauteilla. No, Tomu Tonttu on Kemiallisten ystävien jäsenen sooloprojekti. Eli se on niinku yksi ihminen sen sijaan, että Kemialliset ystävät on yhtye. Mm-hmm. Ja musiikki on tavallaan sit just näin, että yksi ihminen äänessä
sen sijaan, että olisi useampia. Mutta miksi tuommoinen asuun? Selitätkö vähän tätä koko juttua? No, se on vaihtoehto. Ja niin paljon sille nykymusiikista tuntuu niin tylsältä jotenkin ja siltä samalta, niin se on niin kuin mun tällainen panos tähän, että jotain niin kuin vähän silleen fantastisempaa. No, tuossa esimerkiksi keikalla, niin millaisia reaktioita tulee yleisöltä, kun Tomu Tonttu tulee lavalle? Toi oli nyt sikäli vähän erilainen tilanne kuin yleensä, että yleisö oli niin kuin, oli vähän semmoinen laajempi otanta, että siellä oli ihmisiä, jotka ei tavallisesti käy tuollaisilla keikoilla. Eli sitten siellä oli myös sillä jotenkin enempi sellainen vastareaktioita ja järkyttyneet ihmisiä, että sinne lavalle nyt ei kuulunut niitä kommentteja, mutta sitten kuuli kavereilta jälkikäteen, että... Mitä he sanovat? No joku oli kimpautunut kovasti ja kutsunut mua sairaaksi ja sitten oli ihan tämmöisiä kirosanojakin tullut sitten. Onko tämä tavallaan... Töihin oli kehotettu mennä. Onko tämä tavallaan myöskin niin kuin ikään kuin tavoitteena, että herättää tämmöisiä tuntemuksia? No ei varsinaisesti, että ei se ole mulla ainakaan mikään kovin ensisijainen tavoite. Mikä on tavoitteesi? No, niitä on tietysti useita. Lista 1. Niin, eikä ne on no, ehkä musiikkia tehdessä sellainen, niin kuin, että avata ihmisiä, tai että niin kuin tarjota sellainen mahdollisuus ihmisille, että niin kuin on mahdollista tehdä musiikkia eri tavoilla ja avata niin kuin korvia erilaisille äänille. Ja sitten myöskin tätä myötä, niin kuin, että on myös niin kuin arjessa mahdollista tehdä asioita eri tavalla ja näin, jos tällainen typistää. Ja pidät itseäsi underground-taiteilijana? No, ehkä näin, mutta en silleen välttämättä niin kuin kutsuisi itseäni sillä nimellä, mutta sitä kai se on, mutta nykypäivänä harvempi ehkä. Mitä underground on nykyisin? Kai se niin kuin tarkoittaa sellaista niin kuin vaihtoehtoa musiikkia lähinnä. Katsotaan samalla kuvia siitä, minkälaista se oli ennen. Joo. Ja jatka toki vaan, että... Niin se on kuitenkin just 60-luvulla sitä undergroundia niin kuin toitotettiin siinä liikkeessä paljon enempi. Että ei nykyään tosiaan kukaan niinkään puhu siitä. Niin kuin, ja se liike oli silloin niin kuin yhtenäisempi, että nyt on niin kuin useita erilaisia undergroundeja, jotka sitten on tekemisissä jollain tavalla keskenään tai ei ole. Äsken nähtiin Emma Numminen ja Harro Koskisen tuotantoa nyt näytteillä myös. Mitä mieltä sinä olet näistä vanhoista, jos näin voi sanoa, undergroundin tekijöistä, sankareista Suomessa? No, kyllä ne on jollain tavalla ollut myös innoittajia, kun alkanut itse tekemään. On tämmöinen kirja kuin Uusi Aalto, mikä on nyt jo varmaan melkein 20 vuotta vanha kirja, joka kertoo tästä niin kuin Helsingin undergroundista 60-luvun lopussa, niin se on ollut kyllä sillä hyvin innoittava. Mikä yhdistää vanhaa undergroundia nykyiseen undergroundiin? Onko mitään? No, on varmasti paljonkin, mutta jotenkin helpompi ehkä niinku just sanoa näitä erottavia tekijöitä. Samalla tavalla kyllä se on tietysti niinku vaihtoehdosta silleen, että toimitaan vähän niinku jonkun ulkopuolella, että tehdään vaan niinku sitä, mikä tuntuu itsestä hyvältä, eikä silleen koiteta miellyttää ketään, vaan tehdään niinku sitä, mitä parhaaksi nähdään. No silloin 60-luvulla yhteiskunta ehkä kaipasikin sen ajan maailmassa tuommoista ravistelua, mutta nykyisin kun ravistelua tapahtuu ihan niin kuin kauppajonossa asti, että kaikki on niin arkipäiväistynyt, tämmöiset entiset shokeraavat asiat, niin tarvitaanko tämmöistä? Joo, siis no
vaihtoehtokulttuurissa ei niin kuin ole niin räikeet se semmoinen niin kuin just ravistelu tai sokeros, että se on niin kuin, ja kaikki poliittisuus on muutenkin jotenkin hienovaraisempaa ehkä. No, tämähän on epäkaupallista underground. Niin onko siellä mitään semmoista muhimassa tällä hetkellä, mikä voisi tulla myöskin valtakulttuurin suosikiksi? No joo, kyllä mun mielestä. Ja varmaan useimmat tekijät niin kuin ei pistäisi pahakseen, jos niin kuin useimmat ihmiset alkaisi kuuntelemaan. Ei se ole niin kuin itse tarkoituksellisesti tehty niin kuin pienelle piirille tehtyä. Joo, kyllä niin kuin se merkkejäkin on siitä, että jotkut artistit saattaisi rävähtää niin kuin laajemman yleisön tietoisuuteen. Entä itse? Nyt oli tullut lauantaina siis vähän ikäviä huutoja, niin kuin sanoit, mutta aiotko mennä töihin, niin kuin myös sanottiin, vai aiotko jatkaa tällä tiellä? No, töissä olen niin kuin tämän taiteen kanssa, että aion jatkaa, mutta tuskin koskaan Suomen listalle pääsen. Nähdään se sitten. Menestystä ja kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Kello on 8. Hyvää huomenta uutisista. Väkivaltaisuudet Irakissa voivat kestää 30 vuotta, ennustaa riippumaton tutkimus. Turkisalalla käytetään entistä enemmän ulkomaista työvoimaa. Viikko alkaa harmaassa säässä. Brittiläinen riippumaton tutkimuslaitos arvioi, että sodat Afganistanissa ja Irakissa voivat kestää jopa 30 vuotta. Syyrian ulkoministeri vaati eilen selvää aikataulua ulkomaalaisjoukkojen poistumiselle Irakista. Irakissa kuoli eilen 10 ihmisiä väkivaltaisuuksissa eri puolilla maata. Irakin väkivallalle ei näy loppua. 10 ihmisiä kuoli jälleen väkivaltaisuuksissa sunnuntaina eri puolilla maata. Hillan shialaiskohteessa kuoli 22 ihmistä itsemurhapommi-iskussa, jonka kohteena oli irakilaisia rakennustyöläisiä. Bagdadissa useampi lähes yhtä aikaa räjähtänyt autopommi tappoi ainakin 10 ihmistä bussiasemalla. Näiden uutisten keskellä Irakissa vierailut Syyrian ulkoministeri kertoi kantansa.